See him watch. Yeah, wait. The severed heads. Vocal cords. Yeah. Garbage disposal. Hey, what the fuck is this? What is this? On a table. It's kuskenlaskija. Cheese. Kylmä savuporo. But why is... Mitä sä oot tuolla? Astia. Kyllä se voi olla hyvää, vittu. No ehkä. Tätä... No en tiedä, onko se hyvää pelkää täältä ollut. On se. Maista. Ei se kummikaan. No sit joo. Oli se hyvä. On se periaatteessa hyvä. Kummin maista nopea. Hyi, vittu se on bizarre, chat. Shit. Should I take a six? Yeah, take a shit. Shit, sure. Six shit. Shit, what the fuck? In your mouth. Da. It's good. Really good. No, it's not. Hey, what the? Yeah.